Heipä vaan kaikille, minä olen Jelpe kuten aina ja se olisi taas Isaac. Ja viime kerralla meillä meni ihan hyvin, saatiin jopa Delirium pudotettua, mietin pitäisikö tänään kokeilla Greedier modia. Vedetään ihan randomilla ja katsotaan kuinka kovaa ryssitää tämä meidän winstreakki. Maggie, okei. Mites kaikilla menee? Toivottavasti oli hyvä joulu. Joulu nyt on mennyt ohi. Card check, heti alkuun. Taas se tosta. Mäkin on tosi hidas. Mitäs meillä on kaupassa? Meillä on tollanen systeemi tuolla ja tollanen tuolla ja joo. Lähetäs koittelee. Mä tietenkään otan aina damage, jos mä pausetan tuonne, mutta tää tulee niin kovaa otuksia sitten sekä varmaan tää turpaa vaan. Jos mä nyt tallon ton joka kerta. Tai en jätä, tai en tallo. Katsotaan. Tietenkin voin käyttää tätä Jamhartia aina tarvittaessa. Se saa noita chargeja per wave. Ja sitten jos mä aloin jossain käydä tuolla kaupassa, niin sehän onnistuu kyllä ihan hyvin. No-oh. Tässä pitää aika nopeasti saada vaan damakea, ettei oikeesti täällä kerkeä tulla kauhean kasa näitä vihollisia. No. Koska siinä tulee sitten ongelma. Vaikea väistää, kun vihollisia on niin paljon. Uuden sekunnin päästä tulee taas lisää. Vähän edes pois näitä. Nyt mä periaatteessa voisin tallo tohon. Mä saan noin kolikot ja ostettu avaimen itselleni. Vähän paussia, muuten tänne tuli täyteen taas vihollisia. Noin. Skadam. Sitten sinä vielä hengiltä käydä tuolla treasure roomissa. Kattomassa tilanne. Katsotaan, että siellä on jotain hyvää. Noin. Milloin viimeksi me ollaan pelottu Maggille? Tätä on hidas. Otan avain. Toihan olisi kans ihan ok vissiin toi tossa noin. Käydä kurkkaa, mikä situationi täällä on. Robo. Babby. No. Lämää olisi kiva saada. Ui, jälkeen käveli suoraan päin. Lähellä. No, Robo Baby sentään tekee about vähän ekstra lämää. Tää DPS saa kasvatettua. Kun mä nyt osuisin näihin ja näinkin kuolis, niin helpottais vähän elämää. Kasa kakkaa. Ui, saatana. Okei, tää onkin vikakerros. Okei, näissä. Kelpaa. Vikakerros kuin vikakierros. Mä en tiedä, näkyykö teille noin Discord-viestit. Siellä nyt tuli ilmoitus meidän Discord-serverille, että mä opin sen Delirium-videon näkyviin. Mitäs Jamhartin poppaa tosta? Olisiko mulla täällä ollut sydän? Joo, fuck. Mitäs täällä nyt on? Otetaan toi tosta, no, kun se on halpa. BFF, fuck, jos nice. Tässä mä haluan itseasiassa tallot ton ihan vaan, ettei tänne tuu kauheita kasaa bosseja. Edetään tää rauhassa. Loppuun asti. Ainakin koitetaan päästä loppuun asti. No, on siinä yksi hengiltä. Seuraava sankari. Älä driftaa. No. Noin. Hyvä. Sitten vaan uutta kehiä. Nyt mulla on rahaa siihen BFF-ääkin. Voisin sen itse asiassa hommaa. Ai. Mikä saatana mä nyt koita? Ei mikä saatana. Mikä vittu mä vaivaa? Miksi mä koko ajan sanon väärät asiat, kun pitää sanoa jotain muuta? Devil dealia ei nyt varmaan koita hommata. Näillä ainakaan. Ui. Sen takia mulla on vähän wide nää shotit, niin nää osuu kans helpommin. Ainakin pitäis osua. Tästä taas tarvis vähän damakea, eiks tää on boombi bossi. Ja mulla on niinku ihan ekassa floorissa, ekan floorin damaket, niin menee ikuisuus saada hengiltä. Normisti mä näen, kun tää tulee vastaan, niin tähän turhaan, kun mä tuhoon sen sekunnissa.
seuraa endgame-settini. Noin, se on dead. Raketteilta se sytään. Noin. Sitten käydään hakea se BFF. Skedam. Mikä toi on oikein siinä uusi? Toi on rahaa sellaisen, enkä tohon koske. Mennään alaspäin. Ja katsotaan mitä siellä tapahtuu. Skedam. Rakemme ja ilmanen itemi ensin. Jamhartti. Ja Jamhartti kun vitun perus HP-oppi. Sano aina mäkillä pelkkiä HP-uppeja, mä en ymmärrä mikä se on. Mitä mistä se johtuu, mä kuulin avaimen droppaamaan. Mä en käytä sitä nyt tuohon arkkuun. Siinä on Stinterrock, me tarvittais pommi. Tossa olisi D-satanen. Pommeja ei ole. Toi olisi ihan hyvä tämä. No saadaanko mä vähän rerollattua? Halo. Siihen mä tähtään ehkä enemmän ensin. Halo. Ja lähdetään testailemaan. Noin. Ehkä tässä pitää tehdä sellainen just, että mä poppaan ton jutun, jos oikeesti alkaa näyttää siltä, että nyt on liikaa tavaraa ruudulla. Oho. Se oli itseasiassa hyvä, kun sieltä tuli vaan tollai pommi. Koska tää yksi kuolema, se on sitä ikinä hengiltä. Tulee vaan lisää tavaraa koko ajan. Nyt se kuoli. Henki kuoli. Ui. Pois. Au. Noha nyt. Nyt täällä alkaa olla kyllä aika paljon kaikkea. Sen, Jamhartti. Mä tönin ja blokkiin nää looserit täällä. Entä ne tee damagea? Lepakko pois, niin saa keskityttyä tuohon yhteen tässä. Näin. Mä pääsen tekemään damagea, kun nää suojelee sitä. Vittu! Tulkaa tänne. Tehdään sitten tälleen. Voi saatana. Nyt tos ollaan rasittavia vihollisia, kun emme pääse tekemään mitään. Noin, se on gone. Näinkin kestää niinku 5 vuotta tappaa. Siinä tuli puolikas tollanen. Käy. Onks täällä nyt mitään erikoista? Haluaisin ton. Otetaan eka nyt avain. Käydään täällä. Zodiac. Tää oli mun mielestä ihan hyvä. Mä en muista mitä Zodiac tarkalleen teki, mutta näköjään pystyn tuhoamaan nyt noin. Suoraan. Mitä Zodiac teki? Mä edes muista. Okei. Okay. Jännä. Ei mitään muistikuvaa mitä Zodiac. Mä muistan, että se oli ihan hyvä istiemi itseasiassa. Joskus aikoinaan, kun sen sai. Mä en nähnyt sitä pitkään aikaa, unohdin koko olemassaolon. Kuinka lähellä mulla on sitä loppua? Monta näitä baby enää tulee. Olisiko tämä vika? Jep, okei, selvä. Skadam! Ai, kävelin suoraan siihen. Kuole. Kiitos. Täällä on tää tatit. Tatti manukas. Tääkään ei vihän riitä vielä sinne haloo, mut ei haittaa. Kuvataan toi. Tää on bossi. Tallotaan tohon. Nyt sieltä on nurkka jumiin, niin toi robopevy just vaan tuhoa sen. Tears upit olisi itseasiassa ihan ok. Damage olisi ok. Että mä ammuttaisin nopeammin, niin se olisi ihan jees. Samanlaista tahtia kuin siinä meidän viime runissa deliriumia vastaan, niin se olisi ihan ok. Kaikki olisi ok. Kaikki olisi parempaa kuin tämä, mikä meillä tällä hetkellä on.
Me ei ihan vielä saada sitä, joten popotas toi Husky. Champion Husky sellainen. Ui. Käydään. Tahti on kyllä niin kuin ihan ok, se on siedettävä, mutta voisi vähän ampua nopeammin vielä. Tiers appeja tarvii. Noin. Ja nyt me saadaan se halo. Sehän nostaa meidän kaikki statseja, joten... Skedam. Näin. Oh, toikin jos... Damakea piekookki. Et me voi tallua. Okei. Okay. Tois kans ihan hyvä, mutta mä en millään saa niitä rahoja sitä kasaa. Vaikka mä ensin ton Devil Dealin. Ai, tottakai se räjähti. Muu pilleri. What is this? Tears up. No vittu, heti kun pyytää, niin sitä kans tulee. Selvä. Nice. Tierit on noi. Meillä on ykkösessä silti, mut... Kai sen tier delay, niin sen takia. Jos mennään alaspäin, katsotaan meidän molemmat itemruumit. Koska meillä on avain taskussa. Mitähän meillä on? Niin kun muuttuuko Zodiac... Se muutti jotenkin onko se sen kerroksen nyt juttuja, missä me oltiin? Esim. Nyt mä pystyn tallottaa sanoa mun juttuja, joten... Oh, tears up. Lockdown, voi kamala. Taas small pilleri, no nyt on joka päivä tullut. Avaimia. Käy. Saadaan tämä auki nyt ainakin. Tossa on pommi, mutta ei pommitettavaa. Cut and run. Tää on mun mielestä ihan hyvä item itse asiassa. Tietää tämä nyt tälleen valmiina. Käydään katsomaan, mitä täältä löytyy. Sydän. Toikin olisi tears up. Katsotaan. Hoppaan tämän, niin eikö se itseasiassa... Se pitäisi juosta näihin vihollisiin, miksi se juoksee? No niin, sitä minäkin. Tämä pitäisi juosta näihin vihollisiin. Menee, vitunapina. Kiitos. Pysyn tässä sen tähän tuohon kaikki. No. Rahaa tulee. Ai, siinä on joku paskapää. Mä en nähnyt sitä. Shit. Tyhmää lämää. Mitäs tällainen temppu? Otetaan toi. Fuck, mulla on se charge. Shit. Tossa on tollanen. Otetaan toi. Nyt on. Nyt tehdään sitä läpyskää. Joo. Oppan ton. Ossi. Se on sulanut. Hyvä. Ja tuhoa niin vitun lujaa. Rauni. Mene kimppuun. Hus. Just näin. Tuhoon ne. Destroy them all, Johnny. Kill them all, boy. Mulla ei pommi vielä räjättää mutta mä voin tehdä näin. Mene! Noin, just näin. Syönne. Tuhoanne. Paskonne. Tää vähän trivialaisaa tänne koko helan hoida. Okei, nyt toivotat siellä Krampusta. Okei, kapiskollar. Mä sitten ottaa nämä molemmat sinne up. Kupon hän saa perittynyt basement. Okei, selvä. Kiitos. Onks meillä pommia täällä? Ei. Eikä me pysty rerollaamaan. Voitais ottaa toi, mutta... En tiedä, onko se hyötyä täällä. Musta tuntuu, että me jatketaan täällä Pinkin Shishurilla. Ihan vaan, koska tää tekee semi OP näistä runeista. Voidaan yksi huone vaan tuhota, kun se tuho noin tekee noin paljon lämää. Oh shit, tää on pimeä huone. No nyt mulla on Gemini. Antaaks jonkun random itemi mulle joka kerroksessa? Pelibutton. Faded Polaroidi. Tää on varmaan ok. Täällä molemmat mukana. Lisää fire rate-tappia niinku
Nyt on. Trrr. Se on sininen sydän. Kiitos. Mä kuulen arkun kanssa. Tuolla, sinne ei pääse. Tarvitsen näistä nyt mitään tällä hetkellä oikeastaan. Pommin ehkä. Mulla on pommi ja posata nämä. Et saan sydämen. Noin. Toihan ehkä se olisi niinku speediä. Joo, mennään vaan. Let's game. Kuvataan tämä. Ai. Vähän paniikista tämä meidän juokseva poika. Oh shit. Syön ne kaikki! On hyvä se hiilas vielä, mutta se on vähän joku OP. Mä en sit nähä itteeni, kun mulla on tää Faded Polaroid. Onks tää Zodiac-juttuja? En tii. Haluan, että mun täällä on melkein ihan vieressä kiinni, että tääs hyökkää nyt kimppuun. Mut heti kun se hyökkää, niin se kans tuhoo ne. Oh-oh. Taas tolla arkku. Kyllä me ollaan jo vikas kerroksessa. Ennen bossia. Wow, frameit leviää. Kuka elää? Sinä. No. Katsotaas. Joo. Anto speed upin. Mikä sinne tuli? Toi sit se siihen ok kans. Joo. Hoppaan ton. Otan ton. Syön ne! Mikä sieltä tulee? Piin? Skoliksi? Okei. Okay. Syö se. Entä esiin. Pitää olla vaan vitun lähellä heti kun se pistää sen turpansa kiinni. Häntää pystyyn, pojat! Ei. No, voi jumalauta, eikö täällä tästä häntää se koskaan ylös? Vaikea tehdä lämää. Noniin, mene, tuhoa, syö! Kiitos. Mennään vielä tämä. Pitäis päästä lähelle, että tää yks tekee asioita. Mene! Destroy! Hyvä, se on dead. Huhhuh, toi tekee lämää. Okei, abandon. Otan sen. Noin. Lähti kaikki HP, mutta ei haittaa. Nyt me ollaan damagea aika kova. Rahat ei ihan riitä tohon. Saa ostaa pommin ja nukettaa tämän tästä auki. Puolikas sydän. Holy fuck, vittu, että oli vörtti. Onks toi Tinder? Ei. Okei. Okay. Yes, alaspäin. Sheol. Käydään täällä. Pentagrammi heti alkuun käy. Oikein hyvin. Mites täältä? Magic Mushroom? Tota mä en koske. Toista taas tiersappi. Otan ehkä ton sitten mieluummin. Mieluiten. Popataan taas toi. Hommat käyntiin. Hui. Syön ne kaikki. Mene kimppuu, kun se hidastelee. Tapan ne. Mitä se miettii? Mikä? Okei. Okay. Spawnasko mun niskaa joku vai mikä mun teki damage? Okay.
Ah, se on minä, wow. Don't mind if I do. On toinen. Aha, Sister Wish. En talon mun mielestä bossi, mutta... Tuliks nää muuten vaan? Voisko tää mennä taas tappamaan niitä? Kiitos. Mene kiinni, häivy. Hus, kuole. FPS. Okei. Okay. Mikä siellä oli, minkä mä halusin? Tämä joo. Nyt on lämää. Popataan toi. Bossit. Mitä toi tekee täällä? Koska tää mun yks päskäpää mennä kimppuu. Mä en se voi taas tehdä mitään. Mene ja tapa. Tuhoa. Teurasta. Kiitos. Minkä se oli fallen? Voitaisi päästä kiinni. Just noin, hyvä. Uudestaan, mene. Tapa. Teurasta. Oho. Tällä kertaa mä en ehkä ota Devil Dealia, koska muuten me menetään aika paljon HP:tä. Joten menen varmaan vaan alaspäin. Onks täällä mitään kivaa mulla? Eipä oikeastaan. Tomma saisi, mutta en mä tee kurseen nyt immuniteille mitään tässä vaiheessa. Sitten seuraava kerso. Sehän on jo chesti. Täällä me ei saada vaan itemeitä, mutta meillä on kauppa. Eikö se olikaan shop eikä chesti, wow. Nyt meillä on vaan chargee tohon meidän epic itemiin. Taas saataisko meidän batteria tälleen. Pandora's box. Okei, nyt pitää pelaa vähän varovaisemmin. Voi perkele. Tää tulee vähän kovaa tahtia nyt vihuja. Tää vähän ehkä tyhjentää tätä tilastoa tältä vittuun. Tuonne spawnaa niskaa. Vieläkö täällä haamoja? Haluan nähdä minkälainen Ultra Creed Airfight on, kun sitä vastaan on tapellut. Se kuinka paljon vaikeampi kuin normaalisti. Siihen mä kans haluun tän chargen, joten mun täällä on vähän varovainen ton kanssa, miten mä sitä käytän. Tehdäänkö mä tän kerroksen ilman tätä mun ihme juttua? Kerkeenkö mä saada sitä ja nyt mä menen tän... kysymyksiä. Tästä me saadaan charge, mutta säästääks mä sen mieluummin sen Ultra Creed eriin, koska se on se... OP-mpi runi. Hommeen mä sanon yhtäkään. Ton mä haluan ehkä ton Pandora's Boxin popata. Haluanko mä ton HP-apin? Tää on kovaa tahtia kyllä tavaraa. Täällä on varovainen. Tuliko se Dragman nytte? Oi. Keitto keisari, vittu, tää on pakko sammuttaa taas, kun ei tästä tuu mitään. Tää on muuten tyhmää lämää vaan. Nyt mä en oo ainakaan viiti käyttää tota mun juttu, koska mä en välttämättä kerkeä saada chargea ennen sitä. Dead. Speedy löytyy ainakin. Sen muuta. Mikä muun osu on sinä, vitun loseri, saatana. Okei. Nyt kysymyksiä. Haluanko mä Pandora's Boxi vai haluanko mä ton? Mä en muista mitä Pandora's Boxi tekee tässä kerroksessa. Haluanko mä ton? Riemulaanko mä? Otan ton. Mä oon sanonut mulle yhden kolikon. Vittu, että oli wordti. Mä taas muistaa, että mitä vittu on se tekee, kun mä koskaan muista. Oho, okei. Okay. Nyt mennään. Monta näitä tulee nyt kerroksia. Oh no. Okei.
Okei. Ei vielä ne kauhean paha. Ei vieläkään kauhean paha. Noin. Kuka elää? Sinä elät. Noin. Okei. Oho, sitten. Boss. 2 deathia, selvä. Alright, dude. Ai, se tuli kolmas taas, jumalauta. Pakko tallua tohon. Nyt mulla menee kaikki HP tässä. Oho. Missä mä jumis, vitu kivi? Toi kun pääsee tosta hevosen selästä helvettiin, on hyvä. Helpottaa elämää, kun ei tarvitse varoa viikatteita. Oho. Alkaa HP:n puolesta näyttää huonolta. Sitten pitää ottaa se HP-appi mieluummin. Mä en enää itteäni. Tuu Faded Polaroidi. Tuu kai Champion Deathi vielä niinku. Hyvä. Sitten tässä vetää vielä yksi kerros. Mä sanon tostakaan kolikoit tarpeeksi. Shit. Kukas tällä kertaa? Okei, 3 näitä, selvä. Apua. Hyvä, 1 on dead. 2 on dead. Oho. Noin. Sitten mä haluun ton HP-pinta ainakin tähän loppuun. Sinä ota kolikko. Arvelikin, ettei tainnut mitään. Honeilla HP:llä Greedieri. Kunhan tää mun pinkin sissorpaskani toimii, niin vois ehkä onnistua. Mutta katsotaan minkälai fightti se on. Se voi olla aika kaos. Moi pojat. Apua. Mulle paljon rahaa antaa sinne masinaan. Mä en tiedä, pitääks tässä pelimuodossa antaa sinne masinaan jonkin verran rahaa, tuota, sen lopus. Kuolee, mitä vittua? Sä oot niinku 0 HP. Keeperin sai silloin auki, mut. Ultra Greed. Linkana menee kimppuun. Avaimia, voi paska. Tää avaa nää ovet. Lagaa. FPS. Bro, missä oot? Auta mua! Se on ton kimpus hyvä. Se tekee koko ajan tikkaan mäkeä. Lisää tulee. Mä ei haittaa, lisää tulee, kunhan mä vaan saan piettyä ne pois mun luolta. Ja mun tää nurkas tällä kertaa. Pysykää poissa! No! Jameru! Pakko liikkua. No niin, tää toi yksi tekee koko ajan damakea tuolla. Tää saa itekin tehtiin vaan sitä, mutta kun en pääse lähelle. Oho. On se summana taas niitä vitun otuksia tuolta ovista. Hyvä, että toi yksi pysyy kiinni. Mikä muuhun osuu? Hitboxi taas niinku kusee ihan täysin. Tässä on vaan paskaa se, jos mä nyt kuolen, mulla ei chargee tohon pinkin shissoriin. Mä oon aika doom siinä tapauksessa. Pommeja, okei, okay, tässä mä oon turvassa. Hyvä. Mitä vitun hämiksi täällä on? Saatana, mä ois nähnyt teitä. Pommeja, turvaan! Kuole, jumalauta, kuole! Te pysytte kaukana, vitu naamat. Onneksi toi yksi on ihan jatkuvasti siinä kiinni. Okei, avaimia. Ei paljon auta, poika. Easy game. Boom. Greedier done. Eka deliriumi ja sitten Greedier.
Hetkeä, miksi tää elää vielä? Oh-oh. Oh-oh, tää on toka face. Shit! Shit! Oh-oh. Tää onkin vähän pahempi homma. Ei, sieltä tulee vittu biimejä nyt. Mitä vittua tapahtuu? Ei! Mä olin ollut, että mä voitin. Ja pitää pysyä noissa ovista kaukana. Tää mun vitun tyyppi ei pääse menemään kiinni sen, kun se loikkii. Nyt, mene! Tuhoa! Voi jumalauta. Tää onkin vähän hankalampi tapaus sitten. Shit! Hyvä, nyt kun se pysyy vaan kiinni. Mene! Teurasta! Tässä mennä siihen naaman eteen kiinni. Shit! Tää on intense! Ai, mulla on yks sydän jäljellä, ei! Mä luulin, että mä olin jo done! Kerkesin juhliin liian aikasin. Hei, I'm dead. Aha, ja se ei se ressinen mua. Saatana, vittu, se tuli takas eloon. Semmonen ylläri sieltä. Juhliin liian aikasin. Joo. Se meni muuten ihan hyvin, ainakin pääsin näkemään ton vikan facein tosta noin. Oletettavasti vikan toivottavasti siellä kolmatta, mut hyvä suunnitelma, mut vittu kun ois ollut vaan pysynyt se HP, niin sit mä oisin ehkä saanutkin sen done. Ja joo. Se Pandora's Box oli vähän mistake. Muuten, ihan jees, ihan jees. Eipä mulla muuta, kiitos kun katsoitte, nähdään taas ensi kerralla. Se on moikka moi.